No fanithan merkkaa valtavan paljon. Oikeastaan siinä kohtaa, kun no levyä kun tekee yksinään studiossa tai muutaman ihmisen kanssa ja on täysin umpioituneessa tilassa, niin sit ne, ketkä siitä tekee elävää ja jatkuvaa, on sitten ne fanit. Ja myöskin se, että se palaute, mitä heiltä saa ja mitä heitä sitten taas keikoillakin näkee, niin se tekee koko hommasta isomman ja jatkuvamman. Että sitä musaa sitä ei vaan tee itselleen, vaan se, sillä on oma elämä ja nämä ihmiset pitää sitä elossa ja vie eteenpäin. Ja myöskin musta on ihana kuulla aina faneilta se, että jos joku oma biisi, mitä sen on itse kokenut ja mitä se itselle on, niin miten ne tarinat muuttuu matkalla ja mitä se voi olla jollekin toiselle, niin mä rakastan kuulla niitä tarinoita. Ja myöskin se, että mä näen samoja kasvoja keikoilla uudestaan ja uudestaan vuodesta toiseen ja sit niillä on aina, tyypit saattaa tulla yksin tai kaksi, mutta seuraavan kerran niitä on viisi siellä, niin se vaan tekee asiasta todellisempaa jollain lailla, että se musa on siellä ja se elää ja vaikka mä nyt en oo joka päivä näkemässä, niin silti silloin on oma elämä tuolla ja nämä ihmiset pitää sen hengissä.